Каша. Ну why the play, блядь? Я в ахуе. Purple, wake up. Wake up, Purple. Flash. It's city map, don't worry, man. He opened cases. Nice. Purple and blue is AFK, yellow have big ping. I think it's GGT game, you know? Oh, no problem, no, no, we win now. Okay. Nice, Ружина, man. Easy dick, ебать, easy dick, guys. Who want Zeus, you want, bro? Ух, нихуя. Ой, good job, very nice, bro. No problem, easy game. Thanks for game, guys, блядь. Russia love you. Russia love you very much. We Putin love Putin, you, bro. We love Putin, you too. Yeah, yeah. Mitä vittu? Mitä vittu? Olipa vittu. Asia meille pitäisi. Eikä meillä ois pommikin. Missä Seppo on? Missä Seppo on? Minä ajattelin kaikessa rauhassa, että pommi tikittää. Siis niinku siinä on 4 on CT:ssä, yks kattoo shortti. Tärisee vaan. Oho. Aniko. Oot sä ikinä pelannut? Oot sä ikinä pelannut tätä peliä, vittu? Pikkas aikaa mä pikkasin. Joo, no niin. Ei vittu! Oikee dream tiimi. Oh no. Mä kehtaan mulla toisella akolla jo 7 pelon mä. Miten? You're retarded. Negative. There's coming short. You're fucking retard. Nyt lähti! Let's go! Mene, vittu! Mitä siinä?